Tervetuloa äitisysteemini ihmeellisen maailmaan. Äitisysteemi, luottaneen systeemi. Kun valo häikäisee tuohon yhteen. Siellä on komitea. Älkää! Jes, se meni siinä se. Pitää alkaa huutaa heti. No. Älä. Ai nyt on mikä paljon. Aha. Ei tajuu tota helaa aina kattoa. Tossa ja. Täällä on vuote vähän huonosti. Ei se mitään, pojat kyllä siivoo. Täällä on vuote vähän pahoin. Mene.
No en pitää nyt kyllä tota vetää. Piti vetää ton medipatchin, mutta ei se mitään. Saadaan ainakin täydet helat. Ei muuta. Ja, uhuhui. Mennäs yllättää mut. No. Mä oon huutanut tässä 10 minuuttia. Kaiken näköistä. Kaiken näköistä. Mikä vittu se oli? Kauhe pamahdus kuuluu äsken jostain. Can you hear it there? Hey, Al. Placements in the flight bay 2 and 3 life pods. The old ones need to be thrown out. Also, have them run a diagnostic on the jettison controls. On the 1 in a million chance something happens, you should be able to at least leave the station properly. Jarno Gassenbauer. Piti katsoa tuon nimi tästä. Jarno. Jarno. Koirat, älkää tehkö sitä. Siinä on joku ihan palasina. Palavina, palasina. Satamaahan tarina. Lifepods. Noilla sit yritetään lähteä karkuun, mutta tähän menee heti vituiksi se homma. Jos muistat. Kyllähän sä muistat. Niin, että tuolla on tuo lifepods. Niillähän yritetään lähteä vittuun täältä, mutta sit se Shodan rupee heittelee tota kapuloita rattaisiin ja ei päästäkään. Mä käyn sitä tästä striimiä uusiksi. Mulla on nyt no äänet pätkii välillä. Mulla on bufferit pikkusen liian pienellä. Se voi johtaa siihen, että äänet katoa jossain vaiheessa. Pikku hetki.